Morjesta vaan. Terve. Tultiin tässä Sofian kanssa tänne Hossan kansallispuistoon tämmöiselle syksyiselle reissulle. Ja täällä olisi tarkoitus nyt olla 3 yötä ja pitkästä aikaa on mukava, kun on mahdollisuus tehdä semmoinen suorempi reitti, ettei aina tarvitse mennä noita rengasreittejä. Niin tällä hetkellä me lähdettiin liikkeelle tuolta Aittojoelta, jätettiin sinne auto ja sitten tässä muutaman päivän aikana sitten talsitaan tonne Julmalle Ölkylle asti ja päätetään sinne sitten retki. Ei muuta kuin lähdetään katsoa minkälaista luontoa tulee vastaan. Kyllä, siistiä. Kokeillaan tehdä natsopelti nuotiolla. No niin, eli tälleen maasto-olosuhteissa kun ollaan, niin sen verta meikäläiselle toi laiskuus iski, että en jaksanut ottaa sitten ihan kunnon jauhelihaa, vaan ettei tarvi sitäkin erikseen alkaa paistelemaan, niin otin sitten Mifu jauhista Tex-Mex maustettuna ja siihen kylkeen laitetaan sitten meet, wursti, suikaleita ja sitten luonnollisesti mitä nyt natsopeltiin yleensä tulee, eli takokastiketta ja juustokastiketta siihen tulee ja sitten tietysti nämä tortillasipsit ja lyödään sitten kaikki tämmöiseen alumiinivuokaan ja jottei se palaa ihan sinne kiinni, niin mä laitan sinne tämmöistä muurikkasilavaa sitten kylkeen. Ei muuta kuin pistetään ainekset sinne ja lähdetään kokeilemaan ja toivotaan parasta. Sitten ei muuta kuin pyöräytetään tähän vähän kunnon reilu kerros olioa päälle ja pistetään nuotioritille. Täytyy sanoa, että natso pelti kautta vuoka onnistui aika hyvin. Suosittelen. Kyllä. Jatkoon. Ei ole ihan niin rapsakkaa, mitä uunissattu tulee, mutta siis leiriolosuhteissa ihan täydellistä. Kyllä. Ei voi nyt valittaa mitään lainkaan. Täytyy joskus toiste kyllä tehdä tätä. Hyvää huomenta vaan. Tässä justiinsa heräsin ja nukuin tässä laavussa. Tällä kertaa nukkukin ihan hyvin, kun mulla oli tuplapussi mukana. 2 tuommoista 3 vuoden ajan makuupussia päällekkäin. Ihan lämmin oli. Maistelin tuossa nuotiojuomaa eilen. Mutta kyllä se tästä pitää ottaa tästä vähän vettä, niin päästään poluilla eteenpäin. Joo, lähdetään tässä nyt liikkeelle sitten. Mikäs se oli se paikka? Alavalkeinen. Joo. Autiotupa, niin katsotaan nyt, että jaksetaanko me sinne asti, että sinne on semmoinen 15 kilometriä varmaan tässä polkuja pitkin matkaa ja jos ei jakseta, niin siinä on vähän ennen sitten semmoinen laavu, niin voi olla, että jäädään siihen sitten yöksi. Toistaiseksi ei nyt sada ollenkaan, että ihan mukava tässä kulkea sitten eteenpäin. Saavuttiin tässä juuri joukovirralle. Pidetään tässä pieni tauko, että vähän juodaan vettä ja semmoista. Kajakki ja kanoottimelontaa ajatellen, niin Hossahan on aivan mainio kohde. Että täällä on kaikki järvet on semmosia aika kapeita ja mukavia meloa, ettei mitään semmosia suurempia selkiä ole. Ja tuosta Hossan luontokeskukselta saa myöskin vuokrattua kajakkeen. Olen tuossa 2018 semmoisen reissun tehnyt ja se oli kyllä aivan todella hieno. Ne kuletti meijät ja kajakit tonne Julmalle Ölkylle ja sieltä sitten melottiin parin päivän aikana jokia ja järviä ja pieniä koskia pitkin
takaisin luontokeskukselle, niin se oli kyllä todella hieno reissu, että se pitää kyllä tehdä jonain päivänä vielä uudelleen. Kävi tuossa Kevolla semmoinen pieni kömmähdys, kun tultiin vähän väsyneenä siihen parkkipaikalle, niin oltiin varmaan tultu joku muutamasta kilometriä, niin rupesin miettimään, että mihinköhän mä pistin ne mun saappaani. No, sinnehän ne jäi sitten Kevon parkkikselle, niin paha karma pääsi iskemään ja sinne ne jäi heti neitsyt matkalleen. Heti kun pääsin himaan, niin tilasin sitten suoraan uudet samanlaiset. Ja taas mennään. Niin, että jos jollain on saappaille tarvetta, niin sieltä saa sitten Sulaojan parkkikselta itselleen ihan uudet hienot saappaat. Minä tarjoan. Ollaan justiinsa tulossa tähän Kokalmuksen laavulle ja kuten taustalta varmaan kuuluu, niin kauhean älämölö sieltä kuuluu. Että katsotaan nyt, kuinka sinne uskaltaa jäädä. Tuli tuossa toissapäivänä hankittua kalavehkeet. Mähän en ole kuin joskus viimeksi 5-vuotiaana heittänyt virveliä vähän muutaman kerran jossain mökillä ja en tiedä noista hommista mitään ja semmoista, mutta lähdin ostamaan sitten ja käteen tarttu tämmönen Shimano Katana teleskooppivapa. Mä ehdottomasti halusin, että se on teleskooppivapa just sen takia, että se menee sitten kivasti tuossa rinkan kyljessä eikä katkee noi kärjet mihinkään oksiin. Siihen kaveriksi sitten ostin tommosen vähän kalliimman tommonen Shimano Sahara C3000. Ja siihen mä sitten YouTube-ohjeiden avulla punosin 0,15 millistä kuitusiimaa 150 metriä. Ostin myöskin sitten tämmösen pienen rasia ja sinne sitten otin muutamia. Tää on nyt 9-grammanen lottolippa ja sitten tossa on 7-grammasia Kuusamon kummia paria. 6-grammasta lottoa on kans muutama ja eiköhän niillä pääse alkuun. No niin, siellä on nyt sitten 6-grammanen lotto kiinni, että ei muuta kuin lähdetään lottoomaan. Ei tää nyt oo ihan yksinkertainen homma. No niin, ja nyt se on jossain kasvissa kiinni. Niin, uusinta yritä. Kato, kyllä mä jotain sain. No onneksi olkoon. Huoltopalvelu. Joo, eipä tässä nyt taida olla toi kala syönnillä ollenkaan tai jotain. Tai sitten vaan osa. Huomennahan me varmaan mennään sitten. Tuolla on semmosia toisia järviä, mihin on sitten istutettu vähän Pitäisi tulla taimenta ja harjusta ehkä sieltä sitten ja ainakin toivottavasti.
Viimeksi kun oltiin reissussa, niin meitähän oli 3. Se oli toukokuuta ja maailma heräsi kevääseen. Pari viikkoa sen jälkeen Kalle kun Alppitorvi poistui keskuudestamme, joten ottakaamme malja Torvisen. Kello on just vähän vaille 8 ja justiin tuossa noustiin. Ihan nätti aamu täällä, että järvenpinta on täysin tyyni ja vähän on sumua ja aurinkokin tuossa äsken vähän vilahti. Syödään tässä aamupalaa ja vähän lämmitellään ja sitten lähdetään taas polkua eteenpäin. Kyllä on oikein nätillä paikalla tää alavalkeisen autiotupa. Tosi tommonen pieni ja tunnelmallinen tupa. Saavuttiin justiinsa tähän muikkupuron laavulle ja pidetään tässä semmonen pitkä tauko. Tässä on nyt tosiaan semmosia järviä ympärillä, mistä voisi jotain kalaa tullakin. Mä taidan vähän kokeilla taas heittää virveliä. Ei muuta kuin lähdetään tämmöisellä 6-grammasella lotolla kokeilemaan. Kokeilin tuossa puolisen tuntia heitellä ja ei sieltä nyt oikein mitään tule. Aika matalat noin rannat on, mutta onneksi on nämä saappaat, niin pääsee vähän syvemmälle.
täytyy nyt tässä syödä vähän pussimuonaa ja mennään sitten vähän tonne pitemmälle järvelle, niin jos siellä olisi vähän parempaa kalaonnea. No niin, nyt mulla on 7-grammanen kuusamon kumma tossa kiinni, niin kokeillaan nyt sitten tällä, tuleeko mitään. Ollaan tässä isohossalaislammella nytten, niin tää on vähän pienempi järvi kuin toi edellinen. Siinä on tuolta lihapyörteitä laskeva joki. Se on ihan hauska meloa, kun se on oikeastaan koko matkan tämmöistä vähän ykkösluokan koskea. Mä oon sen kerran vetänyt tuolta kajakilla läpi. Virallinen melontareitti menee tästä. Ihan tämmönen kivan oloinen paikka tää lihapyöre. Tässä on tämmönen iso lava. Vähän niinku terassi. Tää on tämmönen esteetön paikka, että tähän pääsee pyörätuolilla ja vessat on esteettömät. Kai tää lava on vähän sitä ajatellen sitten rakennettukin tähän, että pääsee vähän ihmiset kattelemaan jokea. Mutta ei kai siinä, niin pistetään vähän telttaa pystyyn ja tuosta tulia ja ruvetaan kokkailemaan jotain. Varmaan mä tässä kohta vaan kans vähän kokeilen, että tulisiko tuosta jotain kalaa. Ei oikein toi kala on niin ole potkinut tänäänkään, niin toivottavasti huomenna taas kova yritys. Kello alkaa taas kohta olemaan sen verta, että painutaan nukkumaan. Ja mukava päivä silti ollut tänään, että päässyt vähän kokeilemaan tuota virveliä enemmän. Ja huomenna sitten olisi tarkoitus kävellä tuonne värikalliota kohti ja käydään se värikallio tsekkaamassa. Ja huomiseksi ei olekaan sitten kuin muutama kilometri tuon rinkan kanssa, että siinä on sitten aikaa touhuta leirissä ja koittaa saada kalaa ja semmoista. Että ei muuta kuin hyvää yötä. Joo, otetaan tässä vähän aamupalaa ja sitten lähdetään talsiin tuonne värikalliolle päin. Tänään pitäisi olla ehkä vähän kevyempi päivä sitten noiden kilometrien kanssa. Paljon on tuota naavaa täällä, nätin näköistä. Lähdettiin tässä ilman rinkkoja käymään tässä värikalliolla ja mukava välillä kulkee ihan tälleen kevyemmin. Lähdetään katsoa miltä se näyttää. Tuolla on alhaalla rannassa tuommoinen majavan pesäkin näköjään, ihan tuoreita syötyjä oksia siinä vieressä, että kyllä siellä varmaan ihan asutaankin.
Kyllähän siinä ihan tommosia selkeitä hahmoja näkyy. Joo, semmonen oli värikallio. Seuraavaksi sitten mennään hakemaan noin rinkat tuolta ja kävellään siinä sitten leiripaikkaa ja ruvetaan pystyttää vähän leiriä pystyyn. Huomenna sitten varmaan vielä käydään siinä aamusta kiertämässä se julmaölkky ja käydään siinä vähän katselemassa maisemia ja riippusiltaa ja semmoista. Joo, tuossa käytiin katsomassa sitä Ölkyn eteläpäässä olevaa tulipaikkaa, että oltaisiin siihen jääty yöksi, niin se oli vähän ehkä semmoinen vähän tylsän näköinen paikka ja siinä sitä väkeä oli aika paljon. Päätettiin sitten hypätä rattiin, kun toi toinen auto oli siinä Ölkyllä parkissa, niin tultiin sitten takaisin tänne Muikkupurolle ja mennään tuohon pistää leiri pystyyn. Ollaan siinä toi viimeinen yö ja huomenna mennään sitten kattoo se julmaölkky. Täällä on kyllä ihan uskomattoman kirkas vesi tässä alavalkeisessa. Tosi nätin näköistä. Savustellaan hieman tonnikalaa tuohon leivän päälle. Niin sehän tapahtuu silleen, että otetaan tonnikalaa öljyssä. Pistetään vessapaperi arkki siihen päälle. Tää kannattaa olla ehdottomasti käyttämätön vessapaperi. Ja sitten sytytetään se vessapaperi palaamaan. Nyt se palaa siinä niin kuin öljyn ansiosta ja nyt se saa siinä palaa semmonen kymmenkunta minuuttia. Ja sitten ei muuta kuin kaavitaan toi paperi siitä päältä pois. No niin, nyt se on siinä kärissyt semmonen vartin verran ja ei muuta kuin puhalletaan sammuksiin ja kaavitaan toi vessapaperi pois. Kas noin. Sekoitetaan vähän. Oho, kuuma se on. Maistetaan tota sitten. Kyllä siinä semmoinen vahva savunmaku on. Ihan jees. Ei muuta kuin laitetaan leivän päälle. Joo, tässä laavulla vähän lettuja paistellaan ja ei oikein kalaonni tärpännyt tällä kertaa täällä Hossassa, että vaikka olin ihan uudet ja kalliit vehkeet hommannut, mutta ei voi mitään. Ehkä sitten seuraavalla kerralla. Kohta mennään sitten nukkumaan ja huomenna sitten käydään vielä katsomassa se julmaölkky. Ei muuta kuin hyvää yötä.
muikku purolla ollaan herätty tämmöiseen oikein kauniiseen aamuun, että nätit usvat oli tuossa. Se olisi viimeinen päivä ja lähdetään sitten kiertämään tuota julmaa ölkyä ympäri ja käydään siellä katselemassa vähän miltä siellä näyttää. Ja ei muuta kuin menoksi. Yllättävä raskas maasto tässä ölkyn ympäristössä, mutta on kyllä komea tää riippusilta ja kanjoni tässä. Rupeeko perse hikoa? No kyllä täytyy sanoa, että kyllä nyt tässä vähän on semmoista pientä. Seuraavaksi sitten tässä lähdetään tuota ölkyn toista puualta takaisinpäin. Tässä on aikamoinen nousu tässä heti alkuun. No niin, rupeaa tässä Hossan reissu olemaan päätöksessään ja kohta ollaan tuossa Ölkyn parkkipaikalla. Täytyy sanoa, että tämä Hossa on kyllä ehdottomasti ollut todella käymisen arvoinen paikka. Todella upeita, kirkkaita metsäjärviä ja lampia ja jylhiä maisemia. Ehdottomasti kyllä aion tulla joskus uudestaan tänne ja myöskin paremmalla kalaonnella seuraavalla kerralla. Hyvä reissu oli. Kaikin puolin. Loistokelit. Kyllä, ehdottomasti. Nytkin pukkaa soijaa. Kyllä. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan ja painahan sieltä yläpeukkua ja muista tilata kanava. Moro! Moro.